tämmöinen lappu, missä on se latvian kielellä, jos joku haluaa kuvan, niin saa sitten sen ja voi verrata sitten tuohon suomenkieliseen. Mä jätän sen tänne. Tämä oli tämmöistä väliaikaviihdettä. Kun kuitenkin kaikki odottaa ja ei ole oikein mitään tapahtunut. Täältä voi tietysti ottaa näitä tarjoilla vielä kerkiä. Kasvot muista. Hieman erilaisia. Tervetuloa, hyvä yleisö, tänne Viisi miestä veneessä runoiltaan. Odotellaan vielä hetki, että kaikki pääsee istumaan. Tosiaan tuolla on kirjoja myytävänä ja niitä voi sitten myös tämän esiintymisen jälkeen sitten käydä tutustumassa niihin. Eli tosiaan vielä kerran tervetuloa. Mun nimeni on Jenni Kallionsivu ja olen Rosenthal-seurasta, joka on Suomi-Latvia-ystävyysseura. Ja jos ette ole vielä sen jäseniä, niin erittäin lämpimästi tervetuloa mukaan meidän kasvavaan joukkoomme. Mutta nyt tosiaan tänä iltana puhutaan runoista ja meillä on paikalla 2/5 tai oikeastaan 1/6 tämän Viisi miestä veneessä
runoja uudesta Latviasta kokoelman runoilijoista. Eli tervetuloa runoilijat Eduards Aivars ja Karlis Verdins sekä kääntäjä ja kustantaja Mirja Hovila. Ja tämä vieressäni istuva mies Eduards Aivars on kirjoittanut tähän mennessä 12 kirjaa ja saanut useita palkintoja. Ja hänen runojaan on julkaistu vuodesta 1985 alkaen ja ensimmäisen runokokoelmansa hän on julkaissut vuonna 1991. Suomeksi hänen runojaan on aiemmin ilmestynyt tällaisessa kokoelmassa kuin Älä juo vesijohtovettä, nuoren latvialaisen runouden antologia. Se on ilmestynyt vuonna 1997. Ja me taas ollaan tavattu ensimmäistä kertaa vuonna 2008, kun hän osallistui runoajelukiertueelle, jota tuolloin tuotin ja tuotan edelleen. Se on tällaisen suomalaisen, virolaisen, latvialaisen välillä muunkinmaalausen käännösrunouden kiertue, joka pari vuotta sitten viimeksi kiersi ja todennäköisesti ensi vuonna kiertää taas. Ja tuolloin esiinnyttiin Kajaanin runoviikoille ja siellä sekä hän että koko kiertue sai oikein lämpimän vastaanoton. Ja tuolloin sekä tuohon mainittuun Älä juo vesijohtovettä -antologiaan että runoajelulle hänen runojaan tuolloin käänsi Jyrki Kiiskinen. Mutta nyt puheenaiheena on kuitenkin tuore viime syksynä ilmestynyt latvialaisten miesrunoilijoiden kokoelma, jonka on tosiaan koonnut ja kääntänyt Mirja Hovila. Ja nyt esittäisin sitten ensimmäisen kysymyksen hänelle. Eli kun Eduards Aivars on taiteilijan nimi ja hän on myös virallisella nimellään Aivars Eipurs, hän on julkaissut proosarunoja, niin miten olet päätynyt käyttämään kahta eri nimeä ja miten valitsit taiteilijanimesi? Nu kā lūdzu Aivars, kā tava īstais vārds Aivars Eipurs, bet kā dzejnieks tu raksti kā Edvards Aivars. Nu, bet dzejprosā ar īsto vārdu, nu kāpēc tā? Mikrofons. Nu, prozā tā ir vairāk pieredze, un es vairāk to saistu ar savu dzīvi, bet dzēja vismaz daļā savā nāk no kaut kā drusku neaptveram, tādi vairāki līmeņi, gan iedvesmas, gan galvā, gan caur roku, un pēc tam tas, protams, tur arī piedalās pieredze, bet ir atšķirības. Nämä porosarunot on enemmän niin kuin semmoisia vähän niin kuin elävästä elämästä, mutta runot niissä on erilaisia tasoja. Et toki siinäkin on myös sitä kokemusta mukana, mutta siinä on niin kuin erityyppisiä tasoja. Entä minkä takia valitsit juuri tämän Eduards Aivarsin taiteilijaksesi? Es domāju, ka tā nebija prātīga izvēle, jo tur ir divi vārdi. Ja šodien man vajadzētu izvēlēties pseidonīmu, es varbūt izvēlētos tikai Aivars, bet toreiz man nebija tādas pašapziņas, jo tad vēl vairāki Aivari bija literatūrā, kur tagad ir jau mūžībā. Se on hassua, kun ne on molemmat etunimiä, mutta silloin ehkä mulla ei ollut niin hyvä itsetunto ja Latviassa olisin voinut ottaa pelkän Aivarsin, mutta Latviassa oli muitakin tämmöisiä hyviä runoilijoita sillä nimellä. Kiitos. Ja tänä iltana kuullaan siis paljonkin heidän runouttaan, mutta nyt voisin pyytää häntä lukemaan yhden tämän illan ensimmäisen runon. Lasīju vienu dzejoli, likās labs. Vienīgi viena rindiņa sākumā traucēja. Paskatījos, izrādījās tas nav dzejolis, bet satura rādītājs autora kopkrājumā. Luin runon. Se vaikutti hyvältä, mutta yksi säe aluksi häiritti. Katsoin tarkemmin ja huomasin, ettei se ollutkaan runo, vaan luettelo tekijän runotuotannosta. Kiitos.
No illan toinen runoilija tänään on Karlis Verdins. Hänet ehkä monet seuran jäsenistä muistaakin jo viime vuodelta. Eli hän oli juhlapuhujana Rosenthal-seuran 33-vuotisjuhlissa viime vuonna. Meidänhän oli alun perin tarkoitus juhlia 30-vuotisjuhlia vuonna 2020, mutta juhlimme sitten isosti 33-vuotisjuhlia. Ja hän oli siellä puhujana. Hän on kirjoittanut 9 kirjaa, 6 aikuisille ja 3 lapsille. Ja niistä on kertynyt useita palkintoja, kun heille molemmille tämän illan runoilijoille on. Ja aiemmin hänen runojaan on ilmestynyt suomeksi vuonna 2020 Annika Sunan suomentamina kokoelmissa Jos unohdat oman nimesi. Sitä löytyy myös tuolta myyntipöydältä. Ja myös hän on vanha runoajelija vuodelta 2014, jolloin runoajelu kiersi tapaamassa tulevia kääntäjiä eri yliopistoissa. Ja silloin Suomen osuus pidettiin tuolla Joensuussa Itä-Suomen yliopistossa. Mutta Karlis, millä runoilla avaisit nyt tämän oman osuutesi? Eli ensimmäinen runokiitos. Pasaka par 3 siventiņiem. Nif-Nifs sēdēja Viļņā salmu maiņā, Naf-Nafs sēdēja Rīgā sprunguļu maiņā, Nuf-Nufs sēdēja Tallinā akmens maiņā un aiz stūra gaidīja vilks. Satu 3 pienestä porsaasta. Nif-Nif istui Vilnassa olkimökissä. Naf-Naf istui Riiassa risumajassa. Nöf-Nöf istui Tallinnassa tiilitalossa. Ja nurkan takana odotti susi. It was intended as a funny poem many years ago, but unfortunately it's not funny anymore. I'm sorry. Kiitos. Ja nyt kun ollaan ikään kuin avattu tämä ilta näillä runoilla, niin mennään hiukan taaksepäin ajassa. Eli tämä 5 miestä veneessä, runoja uudesta Latviasta, jatkaa Paperiporo-kustantamon runosarjaa, jonka aiempia osia on Alexander Chucksin kokoelma Sydän jalkakäytävällä sekä Juris Kronbergsin Sillalla ja parvekkeella. Molempia löytyy tuolta pöydältä. Niin Mirja, haluaisitko ehkä kertoa jotain tästä runosarjasta ja ehkä antaa meille jonkinlaiset näytteet? Kyllä. Mä opiskelin Helsingin yliopistossa balttilaista filologiaa. Siellä muun muassa Laimutti Balude oli mun opettajani ja Andra Kalnatsa, joka on käymässä Helsingissä Latvian yliopistosta, myöskin oli opettajana, kun oli vaihto-opiskelijana Leibniz Lutsen professorissa. Ja kun olin kirjallisuutta, niin Alexander Chucks oli mun mielestäni Latvian runoilijoista numero 1, ehdottomasti. Ja silloin jo syntyi mulle ajatus siitä, että mä haluaisin nähdä näitä edes vähän suomeksi. Ja meni 25 vuotta siihen projektissa ennen kuin tämä ilmestyi, ja kun ei ollut muilla kustantamoilla ei ollut siihen kiinnostusta, niin sitten se piti tehdä itse. Et mullahan on 7 vuotta ollut nyt tämä pienkustantamo, joka julkaisee siis käytännössä pelkästään latvialaista kirjallisuutta lapsille ja aikuisille. Ja Chucks tosiaan oli Latvian varhaisia modernisteja ja ensimmäinen tämmöinen urbaani runoilija. Ja sen takia monet hänen runot on myös erittäin hyvin kestäneet aikaa. Ja hän on myös ollut monille muille latvialaisille runoilijoille esikuva. Ja hänen viitataan monissa runoissa, latvialaiset runoilijat viittaavat usein toisiinsa ja lainaavat toisiaan. Niin yksi esimerkki tästä, hän kirjoitti nimenomaan Riiasta, tavallista ihmisistä, laitakaupungista, myöskin huonomaineisista naisista ja tämmöisistä. Että se ei ollut semmoista, mihin oli totuttu aikaisemmin, sitä myös paheksuttiin, että se ei ollut niin semmoista ihanteellista ja semmoista maalaisromantiikkaa ja muuta. Niin tästä esimerkki tämä runo Vesiränni. Vesiränni, sinä poikaikäni ensimmäinen soitin. 5 kerrosta korkea harmaa peltinen makaroni. Puheliaan suusi alle kasvaa kylmässä jään hohtava parta. Poikien ainoa ilmainen jäätelö.
Sinä kärpästen ja tuhatjalkaisten talvinen asuinsija, sadeveden pisin tunneli, matkalla kaltevaan katuojaan, paperossin tumppien ja omenankuorten joukkoon. Miksi sinä ojennut pitkin seinäviertä, hentona ja hauraana kuin minun murheeni? Miksi olet niin hoikka ja laiha, kuin huoneeni kukat ja uuden aikaisten postikorttien tytöt? Sama kohtalo on kai kaikilla, jotka pyrkivät ylöspäin, pois kadun melusta ja tungoksesta, elämän halvasta tärkeilystä. Ja sitten tosiaan, niin, kun mä olin päässyt alkuun, niin mun piti jatkaa. Ja toinen osa tässä runosarjassa on Judith Kronbergsin Sillalla ja parvekkeella, maanalainen runoilija Itämeren yllä. Latviassa toisen maailmansodan aikaan oli 3 miehitystä. Ensiksi Neuvostoliiton, sitten Saksan ja sitten taas Neuvostoliiton. Ja monet lähtivät venepakolaisiksi Latvian länsirannikolta Gotlantiin, joka oli lähin paikka Länsi-Euroopassa, ja siitä eteenpäin Ruotsiin, ja jatkoivat eteenpäin tai jäivät sinne Ruotsiin. Ja Judith Kronbergsin vanhemmat oli tämmöisiä venepakolaisia. Ja hän syntyi sitten vuonna 1946 Tukholmassa, kasvoi kaksikieliseksi, ja hänestä tuli runoilija ja kääntäjä. Hän on julkaissut 10 kirjoja ja valtavasti käännöksiä molempiin suuntiin sekä ruotsin että latvian kirjallisuudesta. Ja hän on kokenut paljon tätä pakolaisen identiteetin epävarmuutta ja sitä, mitä on ollut kasvaa siellä 2 kulttuurin ja itse asiassa vielä enemmänkin kuin 2 kulttuurin välissä. Niin on yksi runo, joka kuulostaa siltä, että se olisi jonkun suomalaisen masentuneen runoilijan kirjoittama. Hänellä on tämmöinen pohjoismainen myöskin semmoinen ulottuvuus tässä. Ja tämä on yksi mun suosikeistani. Täytyy sanoa, että tässä on niin paljon hyviä, että ei voi ihan yhtä valita, mutta sitten kun mä sen löydän täältä. Nyt se on hukkunut. Täytyy katsoa sisällysluettelosta. Syysmasennuksen jälkeen. Syysmasennuksen jälkeen tulee talviapatia. Sitä seuraa kevätväsymys. Ja sitten pelko, että kesä on kylmä ja sateinen. Tuo meidän jo muutenkin niin kylmä kesämme. Sillä kesän jälkeen tulee syysmasennus, talviapatia, kevätväsymys, jota seuraa syysmasennus, talviapatia, kevätväsymys ja pelko, että kesä on liian lyhyt, liian kylmä ja sateinen, jota taas seuraa syysmasennus, talviapatia, kevätväsymys ja pelko, että kesä on niin lyhyt, niin sateinen ja niin edelleen. Kunnes tajuat eräänä päivänä, että olet kuluttanut koko elämäsi syysmasennukseen, talviapatiaan, kevätväsymykseen, kylmän kesän pelkoon. Ja nyt haluaisit elää huolettomana kuin peipponen, mutta sinut valtaa suru siitä, miten vähän aikaa on jäljellä. Siihen, ettei sinulla enää olekaan kärsittävänä syysmasennusta, talviapatiaa, kevätväsymystä, etkä joudu enää kokemaan kylmän ja sateisen kesän pelkoa. Mutta vielä tähän epilogi lyhyt. Hän joutui muutama vuosi sitten päivittämään tämän. Runoon syysmasennuksen jälkeen täytyy päivittää säkeet kylmästä ja sateisesta kesästä, vaihtaa ne kuumaksi ja kuivaksi. Kaikki muuttuu, vain pelko pysyy. No, nyt kun puhuit tuosta Tsaksista, niin mainitsit, että tosiaan latvialaisessa kirjallisuudessa, latvialaisessa runoudessa usein kirjailijat kirjoittaa, niin kuin esipuheessa Mirja kirjoitti, niin toisistaan ja toisilleen. Ja ilmiö näkyy tosiaan myös tässä 5 miestä veneessä -kokoelmassa, että siellä mainitaan esimerkiksi kirjailija Juris Zvirkstins, jonka lastenkirjoja Paperiporo on kustantanut, ja myös kansallisrunoilija Rainis, jonka kokoelma ilmestyi Mirjan ja Marja Hovilan kääntämänä ja Rosenthal-seuran kustantamana vuonna 2016. Ja itsekin tunnistan tämän yhteisöllisyyden latvialaisessa runoudessa ja latvialaisissa runoilijoissa.
Ja joskus tuntuu, niin kuin latvialaiset runoilijat muodostaisivat sellaisen yhteen pelaavan runomaajoukkueen. Niin miten te paikalla olevat latvialaiset runoilijat kommentoisitte aihetta, että tunnistatteko te itse ilmiön ja jos näin on, niin mistä se johtuu? Daudz raksta viens otram vai par viens otru visādas atsauksmes. Par Raini, par Čaku, par visām citiem rakstniekiem. Kāpēc jūs domājat, ka ir tā ja ko jūs paši domājat par to? Nu, mēs jau šodien par to runājām. Kārlis man jautāja, vai man ir dzējols, ko es viņam esmu veltījis, un es teicu, jāpadomā, un tad es jautāju, vai tev ir dzējols, ko tu man esi veltījis, un viņš teica, jāpadomā. Nyt molemmat kysyvät tänään toisilta, että onko sulla runo, jonka olet omistanut minulle, ja he sanovat, että täytyy miettiä. Jāpadomā. Joo, täytyy miettiä. No sitten vielä tästä kirjasta. Mirja, kerrot tässä esipuheessa, että idea tästä runovalikoimasta syntyi, kun olit Aivarsin vieraana Jānis Akuratersin kotimuseossa. Niin haluaisitko kertoa meille tarkemmin, että miten se oikein tapahtui? Joo, monet asiat tapahtuu ikään kuin sattumalta tai semmoisena ketjureaktiona. Et sen jälkeen, kun mä olin julkaissut tämän Čaksin, niin mulle tuli valtavan kunnianhimoinen tavoite tehdä latvialaisen runon antologia, josta tämä Kronbergs on semmoinen spin-off, semmoinen sivuraide, koska mä totesin, että se on niin hyvä, että se vaatii ihan oman kirjan. No sitten mä edelleen ajattelin, että mä haluan tehdä sen antologian ja mulla on kaiken näköistä pöytälaatikossa. Sitten mä menin käymään Aivarsin luona, siellä missä hän on tosiaan täällä kotimuseossa. Museopedagoginsa, istuimme siellä verannalla, siellä on valkoiset liinat, joimme kahvia kupista ja puhuttiin. Ja aivan silloin mulle tämmöinen pino runokirjoja, jotka hän jo antoi mulle sitä varten, että mä saan hakea niistä sopivaa aineistoa sitten häneltä. Ja sitten mulle tuli jotenkin semmoinen olo, että tästä tulee tämmöinen miesten runovalikoima 5 miestä veneessä. Se tuli vaan jostakin. Ja en myöskään, tietysti tiesin, että on tämä 3 miestä veneessä, tämä kuuluisa kirja, mutta en edes tiennyt, että se on myös latviaksi käännetty, Triisviirilaivaa. Ja nyt tämä on sitten Pietsiviirilaivaa. Tässä on tuossa alimmaisena on toi trilogia, Visma Pelševitsan kirjoittama latvialainen klassikko, niin hän on latviaksi kääntänyt sen 3 miestä veneessä. Ja hän kietoutuu latvialaisiin runoihin muutenkin monin tavoin myös tähän kirjaan. Niin se tuli semmoisena välähdyksenä, että tämä on se kirja, jonka mä teen seuraavaksi. No sitten tietysti kun mulla jäi valtavasti aineistoa yli, niin homma jatkuu. Joo, olen kuullut tosiaan, että homma jatkuu. Eli kun tämä 5 miestä veneessä oli ihan tuore viime vuonna Turun kirjamessuilla, niin siellä paljon kysyttiin, että minkä takia kokoelmassa on vain miesrunoilijoita. Oli oikeastaan ilo kuulla tällainen sana kuin miesrunoilija, koska sitä harvoin kuulee. Mietin, että kysyttäisiinkö samaa, jos olisi ilmestynyt latvialaisten naisrunoilijoiden antologia, mutta en voi tietää, koska sellaista ei toistaiseksi ole vielä tullut. Mutta on kuulemma tulossa. Eli Mirja, olet kuulemma parhaillaan kääntämässä Paperiporon runosarjan seuraavaa osaa, jossa on nimenomaan naisrunoilijoita. Niin onko jotain teemoja, joita nyt olet tämän 5 miestä veneessä kokoelman tiimoilta huomannut, jotka olisi tyypillisiä nimenomaan miesrunoilijoille, tai teemoja tai jotain muuta tyypillistä? Niin sen lisäksi, että runot on täynnä niitä viittauksia, niin mä sanon aina, että latvialaiset niin kuin suomalaisetkin on metsäläisiä ja se on myönteistä. Se ei ole millään tavalla haukkumasana, se metsäläisyys, se luontosuhde jotenkin, niin kuin myös Kronbergs, vaikka hän oli siis pääkaupungissa kasvanut ja elänyt, niin hänkin kirjoitti luontolyriikkaa lisäksi, monen muun asian lisäksi. Ja miehilläkin on paljon sitä. Ja näillä naisilla, mitä nyt olen kääntämässä, mistä on tämmöinen 100 vuoden aikajänne, 1900-luvun alusta alkaen, niin siellä myös korostuu puut ja kukkaset, mutta ne ei ole mitään hempeitä äitienpäivärunoja. Nyt kaikki kunnia äitienpäivärunoille, mutta nämä on siis semmoisia väkeviä, niissä on tuntoa. Ja
ja semmoista niin kuin voimaa. Se on nyt korostunut aivan niin kuin etsimättä. Joo, kiitos. Ja paljon on puhuttu myös siitä, mikä on tyypillistä latvialaiselle runoudelle, että se on humoristisuus. Ja tuolla sosiaalisessa mediassa olikin video, jossa mainostettiin tätä iltaa, ja siellä Aivars ilmeisesti tunsi jo yleisön odottavan sitä, koska hän pahoitteli, että juuri siihen hetkeen ei löytynyt vitsiä. Niin tunnustaudutteko itse humoristeiksi ja onko huumorille ollut erityistä tilausta Latviasta vai mistä se niin kuin latvialaisen runouden humoristisuus johtuu? Taka latviešu dzējā ir arī daudz humora. Un to arī somu lasītāji ir pamanījuši. Nu kāpēc jūs domājat, tā un jūs paši domājat, ka jūs esat humoristi? Mēs tā nedomājam, nu vismaz es nezinu par citiem, bet te varbūt es varētu ar šo vakaru vilkt paralēlis, ka man ir svarīga tā empātija, un kad es lasu dzejoļus, tad man ir svarīgi, kā jūs reaģējat, un es labi saprotu, ka raudāt jums būs grūtāk, un es to varu arī nepamanīt, un tas ir ilgāk, bet smiekli tas ir uzreiz, un iespējams, ka tas, nu tā ir tāda, es teiktu, sazobe vai tāda saslēgšanās ar auditoriju, bet kāpēc tas ir uz papīra, man nav tik labas atbildes kā iepriekšējā. Mulla ei ole niin hyvää vastausta nyt tähän, mutta en itse pidä niin itsen humoristina, vaan ennemmin ajattelen tämmöistä empatiaa sitä, että mitenkä yleisö ja kuulijat reagoivat, että ehkä ne vaikeampi on itkeä, että nauru voi tulla niin kuin herkemmin. Es domāju, ka padomju un postpadomju cilvēkiem ir raksturīga vairāk ironija nekā humors. Että ehkä neuvosto ja tämmöisen jälkineuvostoliittolaisen ajan ihmisillä tyypillisempää on ironia kuin huumori. Un šī ironija un kaut kādā mērā arī cinisms rodas no savas bezspēcības apziņas. Ja se ironia syntyy myös semmoisesta tunteesta, voimattomuuden tunteesta, ettei pysty vaikuttamaan asioihin. Dzēju dažkārt ironija var padarīt interesantāku, intonatīvi daudzveidīgāku. Ironia voi tehdä usein runosta niin kuin mielenkiintoisemman ja moninaisemman. Taču bezmērķīga ironizēšana par visu vienmēr, tas jau ir garlaicīgi. Mutta olisi tylsää se, että vaan umpimähkää ironisoitaisiin mitä tahansa. Tāpēc es ļoti priecājos, ka Eipurs pieminēja empātiju, jo, manuprāt, mūsu reģiona cilvēkiem vajadzētu, cerams, virzīties no ironijas un cinismu vairāk empātijas virzienā. Sen takia oli hyvä, että Edwards tai Aivars Eipurs, kuinka vaan, niin mainitsi tämän empatian, koska mun mielestä meidän näillä leveysasteilla olisi tärkeää siirtyä enemmänkin sitä ironiasta empatiaan. Ja nyt kun ollaan päästy näihin latvialaisen runouden erityispiirteisiin, niin seuraavaksi käsitellään sitten mitallisuutta. Eli Latviassa kirjoitetaan ja julkaistaan paljon mitallisia runoja. Ja pitänee vielä ehkä lisätä, että mitallisia runoja aikuisille. Niin osaatteko sanoa, että mistä tämä mitallisen runouden arvostus johtuu? Suomessahan asia ei ole ollenkaan näin, vaan se on ehkä nimenomaan Latvialle tyypillistä. Latvija joprojām diezgan daudz raksta ar atskaņām, arī pieaugušiem. Un Somijā tas jau ir pavisam citādi. Nu kā jūs domājat, kāpēc Latvijā ir tā? Es varētu atbildēt ar pretjautājumu. Tad, kad Somijā atzejo dzejniekus, kuri ir rakstījuši ar atskaņām, vai Somi atzejo bez atskaņām? Nyt
voisin esittää vastakysymyksen, että jos on alkutekstissä on loppusoinnut, niin suomennetaanko ne myös loppusoinnuilla? Jā, piemēram, mēs ar Kārli esam iesaistīti arī Šekspīra laika biedra Džona Donna darba izlasē, kas izlases atzījošanā, kas iznāks šogad. Un es Venecijā grāmatnīcā paņēmu Džona Donna izdevumu itāliski, un tur vienkārši divi cilvēki bija iztulkojuši visu, kas Donna dzējā ir, neņemot vērā atskaņas un pantmēru. Me olemme Karliksen kanssa molemmat ollut mukana englantilaisen John Donnin runovalikoiman kääntämisessä. Ja kun Italiassa näin kirjakaupassa John Donnin runokokoelman italiaksi, niin ihmettelin, että siinä oli kaikki oli niin kuin se sisältö oli, mutta siinä ei ollut loppusointuja. Un ir tā, ka manuprāt, ka atskaņas varēja rasties arī no tā, ka vieglāk bija atcerēties no galvas garus dzējojumus. Un savukārt pretējais process sākās no šīs atdzīvošanas. Es pieņemu, mēs ar Juri Kronbergu arī par šo esam runājuši. Että mun mielestä on niin, että kun on mitallista runoutta, niin sitä on helpompi muistaa ja opetella, jos haluaa opetella ulkoa. Ja tästä me puhuimme muun muassa Juris Kronbergin kanssa. Bet, kas attiec uz mani, tad vienkārši ir bauda lietot vārdus, kas sabalsojas, vienalga, vai tās ir asonanses aliterācijas, vai tas ir rindu galos vai vidū, un citreiz tas pantmērs uzrakst dzējoli un pats brīnies, ka sanāk kaut kāds iekšējs ritms, kaut gan iepriekš to neesi vēlējies, citreiz tu dari to speciāli. Nu, tas ir ļoti dažādi. Se on hyvin moninaista, että joskus tuntuu, että niin tämä mitallisuus tai alkusoinnut tai muut, että ne syntyy niin luonnostaan, mutta toisissa tilanteissa taas ihan eri tavalla. Atskaņas palīdz labāk atcerēties dzējoļus. Es, piemēram, varu noskaitīt dzējoli, kurus atceros tikai tāpēc, ka tur ir atskaņas. Nämä loppusanot auttaa muistamaan ulkoa, että mä osaan joitakin runoja ulkoa ihan vain sen takia, että niissä on ne soinnut. Jānim Baltvilkam bija tāds dzējolis. Esimerkiksi Jānis Baltvilks, latvialainen runoilija, hänellä oli tämmöinen runo. 1, 2, 3, garš nav īs, īs nav garš, balsis nav maršs, maršs nav valsis, blīkšķis nav balsis, balsis nav blīkšķis, plauksta nav īkšķis, īkšķis nav plaukst, sūrs nav salts, salts nav sūrs, purs nav jūra, jūra nav purvs, spainis nav kurvis, kurvis nav spainis, diegs nav sainis, sainis nav diegs, migla nav sniegs, sniegs nav migla, lēni nav žigli, žigli nav lēni, veči nav zēni, zēni kļūt par večiem steidzas, tāpēc dziesmiņa te beidzas. It means all and at the same time nothing. Tätä ei ole suomennettu ainakaan toistaiseksi. Pašlaik nav atsajot suomiski. Bet tad ar atskaņām. Ja protams, es to daru. Mirja, haluaisitko runouden kääntäjänä vielä kommentoida jotain tähän loppusointujen kääntämiseen? Joo, mä pyrin siihen, että jos alkutekstissä on loppusointu tai mitallisuus tämä, niin mä mahdollisuuksien mukaan säilytän sen. Tykkään haasteista. Se on valtavan hidasta ja se vaatii siis semmoista sormiharjoitusta ja semmoista siis aikaa ja vaivaa ja sitten niitä jätetään niin kuin hautumaan yön yli tai viikonkin ja kuukauden yli ja sitten voidaan ottaa uudestaan. Mä tykkään siitä. Mun mielestä se ei ole ollenkaan niin kuin aikansa elänyttä. Hyvältä kuulostaa, ja Suomessahan tosiaan mitallista runoutta on kyllä koko ajan kirjoitettu paljon lapsille, eli se ei ole täälläkään mitenkään poistunut täysin suosiosta, mutta Kaarlis, sähän olet kirjoittanut useampia kirjoja myös lapsille ja vielä useampia aikuisille, niin eroaako eri ikäisille kohderyhmille kirjoittaminen mielestäsi jotenkin toisistaan? No Karli, taaka tuossa rakstiskan bärniem kan biogusjem. No tästä tuli katkada chiripaka raksta. Nu, pieaugušo dzējā varbūt vairāk drīkst koncentrēties uz lietām, kas ir negatīvas vai izaicinošas vai nesmukas. Aikuisten runossa ehkä voi enemmän keskittyä asioihin, jotka on kielteisiä tai vähän tämmöisiä
ei niin kauniita. Joo. Manos bērnu dzējoļos, manuprāt, viss sliktais, negatīvais tomēr ir ļoti limitētās devās. Että mun lastenrunoissa mun mielestäni niin se tämmöinen negatiivinen ja kielteisyys on aika vähäistä. Ir cilvēki, kur tā neuzskata un zvana uz televīziju un sūdzās. On ihmisiä, jotka eivät ajattele näin, he soittavat televisioon ja tekevät valituksia. Paldies Dievam, ka viņi nav lasījuši manus pieaugušo dzējoļus. Luen kiitos, he eivät ole lukeneet minun aikuisten runojani. Ja nyt latvialaisen runouden ominaispiirteiden tutkimus jatkuu, eli proosarunous lajina kiehtoo latvialaisia kirjailijoita ja ilmeisesti myös lukijoita ja myös tutkijoita, koska Kaarlis on tehnyt tästä väitöskirjansa. Eli mikä tässä latvialaisia niin kiinnostaa, miksi se on niin suosittua? Proosa Latvijā arī ļoti populāra. Kāpēc jūs domājat, ka ir tā? Es rakstīju savu disertāciju par dzējproozas vēsturi latviešu literatūrā. Kirjoitin väitöskirjani Latvian tästä proosarunouden historiasta. Tolaik es lasīju daudz arī dzējproozu atzījojumos, tai skaitā dažu somu autoru dzējproozu. Ja silloin luin paljon proosarunojen käännöksiä myöskin suomalaisten runoilijoiden. Es saprotu, ka somu literatūrā dzējprooza bija samērā populāra jau pirms gadiem 20 un vairāk. Ymmärsin, että Suomessa tämä proosaruno oli jo kauan suosittu. Kuralla aikaa? No, pirms gadiem 20 vairāk. Joo, enemmän kuin 20 vuotta sitten. Nu jā, latviešu literatūrā arī šī tradīcija ir pastāvējusi jau no 19. gadsimta, tikai varbūt tā netika īsti tā konceptualizēta kā tradīcija. Latviassa sitä oli jo 1900-luvulla, mutta ehkä se ei ollut niin vakiinnuttanut asemansa vielä. Kronbergam ir nedaudz dzējproozas teksti, Čakam ir nedaudz arī, patiesībā diezgan daudzi, bet ne tie vienmēr zināmākie, viņam ir arī dzējproozas teksti. Kronbergsilla ja Chaksilla molemmilla on myöskin proosarunoa, mutta ne ei ole ehkä heidän tunnetuimpiaan. Man tolaik likās ļoti izaicinoši, ka ir dzējolis, kas neizskatās pēc dzējoļa. Että silloin mua kiinnosti tämä, että millaisia ovat runot, jotka eivät näytä runoilta. Tagad jau visi ir pieraduši un vairs neviens negrib, lai dzējolis izskatās pēc dzējoļa. Nyt kaikki on jo totta, et eikä enää ajatella, että runon pitäisi näyttää runolta. No, tulkotāji un atzījotāji ir spēcīgas personības bieži vien. Runoilijat ja runojen kääntäjät on usein tämmöisiä voimakkaita persoonia. Un tad, ja ir iespēja tikties ar autoru un pārunāt atzījums un tulkojums, reizēm arī notiek kaut kādas ietekmes attiecībā uz autoru virzienā. Tas, ko es gribu teikt, ir tas, ka Mirja vairākus manus tekstus, kas patiesībā no mana viedokļa ir izproza, viņi ir iekļausi šajā dzējas izlasē kā dzējprozu. Joo, meillä oli keskustelu Aivarsin kanssa siitä, että mä halusin tähän kokoelmaan runoja, jotka Aivarsin mielestä oli enemmän niin kuin lyhyt proosaa, mutta mä sanoin, että mun mielestä Suomessa näitä pidetään proosarunoina ja sen takia ne kuuluu tähän valikoimaan. Un tas ļoti ietekmēs manu autoru likteni vēlāk. Se on hyvin paljon vaikuttanut minun runoilijan kohtalooni. Interessantti. No kuten tässä ollaan jo huomattu tämän illan aikana, niin ajankohtaiset tapahtumat, muutokset maailmalla voi vaikuttaa runojen tulkintaan, mutta ne vaikuttavat kaikkeen. Ja Ukrainassa käytävä sota näkyy monella tapaa Latviassa, jo aivan katukuvassakin, ehkä enemmän kuin Suomessa, ja näkyy siellä totta kai myös kulttuurissa. Ja tiedän, että Eduards on esimerkiksi toimittanut tällaisen Ukraina-aiheisen kokoelman äskettäin, niin voisitko kertoa lisää tästä kokoelmasta ja miten tilanne muuten näkyy Latviassa? Pastāstīt par šo antologiju, ko esi sastādījis. Jā. No, kopš šī pēdējā
kopš šī pēdējā kara sākuma tieši 22. gada februārī, pēc dažiem mēnešiem mums akurāti muzejā bija pasākums veltīts Ukrainai. Silloin kun oli alkanut tämä hyökkäyssota Ukrainaan helmikuussa 2022, niin sen jälkeen meillä oli museossa tämmöinen tilaisuus. Tika lasīti ukraiņu autoru atzējojumi. Luettiin ukrainalaista runoutta latviaksi käännettynä. Un tāpat arī latviešu dzejnieku dzējoļi. Un arī es biju kopš šī kara sākuma pašos pirmajos mēnešos. Es uzrakstīju ciklu no 28 dzējoļiem Ukrainas karš jeb ārpus saprašanas. Ja siellä myös esitittiin latvialaisten runoja ja myös itse kirjoitin tämmöisen 28-osaisen runo Sikermän Ukrainan sodasta. Yksi siitä on myöskin tässä kirjassa. Un pašās beigās es nolasīšu vienu no šiem. Ja vielä myöhemmin tänä iltana kuulette yhden niistä. Un vēl ir svarīgi, ka šis pasākums to muzejs organizēja kopā ar Latvijas PEN. Se järjestettiin yhdessä Latvian PEN Internationalin kanssa. Un centrālo daļu šeit ieņem saraksts, kur ir uzrakstīti nogalinātie rakstnieki, žurnālisti, etc. tuvi stāvoši radošiem cilvēkiem. Ja tässä kirjassa on myöskin luettelo kaikista kirjailijoista, runoilijoista, toimittajista, jotka ovat saaneet surmansa tämän sodan aikana. Un šīs grāmatas izdošana aizkavējās, un tad, kad bija grāmatas atvēršana, tad tas pats cilvēks, dzejnieks Ilmārs Šlapins, nolasīja vēl veselu sarakstu, kas nav šai grāmatā, bet kuri bija gājuši bojā pa to laiku, kamēr grāmata iznāca. Vielä runoilija Ilmārs Šlapins kirjoitti pitkän runon. Se oli Parkkautko Kaspia Nogalināts. Tas bija saraksts. Jā. Viņš lasīja tos, kas bija gājuši bojā, rakstnieku, dzejnieku, žurnālisti pēc tam, kad jau šī grāmata bija nodrukāta. Niin vielä siinä oli luettelo niistä kaikista kirjailijoista ja runoilijoista, jotka oli surmattu vielä sen jälkeen, kun tämä kirja on ilmestynyt. Hienoa, että tällainen teos on tehty. Ja nyt hieman iloisempiin aiheisiin. Eli alussa tosiaan kerroin, että molemmat tän illan runoilijoista on jo aikaisemmin, heitä on ilmestynyt antologioissa suomeksi heidän runojaan ja molemmat ovat täällä myös käyneet esiintymässä. Ja nyt kysyisinkin, että millaiset kokemukset heillä on runojensa vastaanotosta Suomessa? Eroaako se jotenkin muista maista, minkä kielille heidän runojaan on käännetty? Se oli jauri Raknakis isnakusi suomu antologia sun juusessa biusi suomia sakral seju. No kai suoma et kaade biisi atsauks me nuo suomu auditorius plussessa. Nav ne jausmas. Ei aavistustakaan. Es biju uz Lahti dzejas festivāli pirms gadiem 11 no jau. 11 vuotta sitten olin Lahden kirjailijakokouksessa. Tas bija ļoti jauks festivāls, man ļoti patika. Se oli tosi hieno festivaali ja tykkäsin kovasti. Es biju 2008. gadā Kajānos. Jenni saka, ka tas 2008. gadā, es ka 2009. Bet bija labi, bet es ticu Jenni. Mä olin vuonna 2008 Kajaanissa. Jenni kyllä sanoi, että se oli 2009 tai toisinpäin, mutta uskon Jenniä. Tuottaja tietää numerot. Producentit siinä numerossa. Nyt mä luulen, että me ollaan saatu tarpeeksi taustatietoja sitä varten, että voidaan aloittaa tämän illan varsinainen runo-osuus. Eli runoilijat ja kääntäjä on valinneet meille kuultavaa. Ja nyt antaisinkin sitten tämän lavan teidän käyttöönne. Mēs tagad lasīsim, es dažus dzējoļus, tad Kārlis, tad es, tad Kārlis atkal. Vähän vuorotellaan, että Aivas ensiksi ja muutaman Kaarlis sitten ja vähän
vaihdellen luetaan. Uz mani bērnu bibliotēkā skatījās ar bažām. Es katru dienu gāju mainīt grāmatas. Pat februārī sanāk pāri 30. Daudzas nebija ar bildēm. Es salasījos daudz ko cildenu. Tas mani vēlāk glābs no cietumiem un sliktām kaitēm, no precēšanās, šķiršanās un politikas. Es netaisīju karjeru. Es tikai Dievu meklēju, to neapzinoties. Es tikai dzīvē aklimatizējos. Bet bērnu bibliotekā uz mani skatījās ar bažām. Lasten kirjastossa minua katsettiin huolestuneena. Menin joka päivä vaihtamaan kirjoja. Helmikuussakin niitä oli yli 30. Monissa ei ollut kuvia. Minä etsin jotain hienompaa. Se varjelisi minua aikanaan vankilalta ja paheilta, naimisiin menolta, eroamiselta ja politiikalta. En tavoitellut uraa. Minä vain etsin Jumalaa tietämättäni. Minä vain opettelin elämää. Mutta lastenkirjastossa minua katsottiin huolestuneena. Kaprī salas zilajā grotā itālis dzied. O sole mio! Izklausās iespaidīgi. Kad viņš beidz, es arī uzrauju kaut ko. No Celentano dziesmu, kas jādzied zemā balsī, tā sākas ar vārdiem vorrei sapere. Es gribētu zināt, perché la gente non dice niente, kāpēc ļaudis neko nesaka. Itālis tīri vai samulst, jo arī man sanāk labi. Akustika debesšķīga, lai gan pareizāk būtu teikt speleoloģiska, jo debesis neredz. Kad braucam ārā, atkal jānoguļas laivas dibenā, lai neatsitam galvas. Atkal ieraugām debesis, bet, kad gribam izslieties, ne visiem tas izdodas. Kāda sieviete baltās drānās ir neticami iesprūdusi starp laivas malu un manām ribām. Mä en aio nyt laulaa, mä luen. Caprin sinisessä luolassa italialainen laulaa. O sole mio. Vaikuttavaa. Kun hän lopettaa, minäkin vetäisen jotain. Celentanoa. Laulua, jossa lauletaan kumealla äänellä, joka alkaa sanoin vorrei sapere perché la gente non dice niente. Italialainen aivan hölmistyy. Sillä minuttakin tämä sujuu. Akustiikka on taivaallinen, vaikka oikeastaan pitäisikään sanoa speleologinen, sillä taivasta ei näy. Kun tulemme pois luolasta, pitää taas kumartua veneen pohjalle, jotta emme löysi päätämme. Pian näemme taivaan, mutta kun haluamme ojentaa selkämme, se ei kaikilta onnistu. Eräs valkopukuinen nainen on aivan ihmeellisesti puristunut veneen laidan ja minun kylkiluitteni väliin. Velns nebija tik melns, lasīju atsauksmes. Divstāvu viesnīcā nebija lifta. Kāpnes tik šauras, ka grūti uznest čemodānu. Gultā varēja sagulēt tikai 2, ne vairāk. Mierināju sevi, ka rakstītāji tomēr ir pārmērīgi snobi. Aizsteidzoties notikumiem pa priekšu, blaktis bija tikai vienā krāsā, un viņu it kā sāpīgie kodieni man, rūdītam mazohistam, likās vienmuļi. Taču nolēmu tā. Esmu pārdzīvojis 70. gadu studentu kopmītņu romantiku, kur pagrabstāvā stāvējām rindā gaidot uz dušu, kur dēlīšu paliktnītis bija glums un durvis knapi turējās ciet, kad mazgājās studentes pie vēdlodziņa ārpusē uz redelēm, kāds svešvalodnieks bija nogūlies sāniski un virināja savus drēbītes. Nez vai nekurienes astas zvaigžņu hotelītes man šokēs vēl vairāk. Galu galā ne jau tur gūšņāt braucu, viesnīca vajadzīga tikai nakts pārlaišanai. Un jāteic, ūdens dušā bija, un reģistratūras darbiniecei uzvārds bija Levinska. Neizlepušām latviešu cilvēkam gluži pieņemama viesnīca. Ei se nyt niin kamalaa ollut. Luin palautteita. 2-kerroksisessa hotellissa ei ollut hissiä. Portaat ovat niin kapeat, että matkalaukkua on vaikea raahata. Sänkyyn ei mahtunut kuin 2 henkeä.
Lohduttauduin sanomalla itselleni, että kirjoittajat ovat pelkkiä snobeja. Ja mietin jo valmiiksi. Ötököitä olisi vain yhtä väriä, ja niiden muka kivuliaat puremat olisivat yhdentekeviä minulle karastuneelle masokistille. Totesin, olen kokenut 70-luvun opiskelija-asuntoloiden romantiikan, kun jonotimme kellarikerroksessa suihkuvuoroamme, ja suihkumatto oli niljakas, ja ovi pysyi hädintuskin kiinni. Kun naiset peseytyivät, se yksi kielten opiskelijamies makasi kyljellään katonrajan ikkunalaudalla ja paljasteli. Mahtaako minkään Tuppukylän tähdetön hotellipahanen minua järkyttää enempää? Enä minä sinne makoilemaan mene. Minun pitää vain nukkua yöni jossakin. Olihan suihkussa vettä ja vastaanoton nainen oli Levinski. Vaatimattomalle latvialaiselle ihan kelvollinen hotelli. Latvijas Padomju rakstnieku savienības biedra kandidāta atmiņas. Es pirms daudziem gadiem rakstīju dzejoļu ciklu par dažādiem personāžiem, censamies runāt citu cilvēku balsīs, nevis manā. Vuosia sitten kirjoitin tämmöisen sikerman, jossa ihmiset puhuvat jonkun toisen äänellä. Tuvojas LPSR mākslas dekāde Maskavā, bet man nav neviena jauna dzejoļa par lauksaimniecības tēmu. Šoreiz jāpaliek mājās. Ko gan es varu jums, biedri, sniegt? Mans laiks pagāja sapulcēs aizstāvot partijas lietu, konsultējot un aģitējot. Aso kritiku pilnīgi pieņēma. Turpmāk individualisms un ideālisms vairs nejauks man prātu. 7 būšu klāt, nesīsim tautas tērpus uz staciju. Nododiet biedram Ždanovam sirsnīgas labas dienas. Pats es došos uz kolhozu nākotne, dzeršu pienu no siltajiem govju pupiem. Neuvosto-Latvian kirjailijaliiton jäsenehdokkaan muistelmat. Latvian SNT:n kulttuuripäivät Moskovassa lähestyvät, mutta minulla ei ole yhtään uutta runoa maatalousaiheesta. Minun pitää tällä kertaa jäädä kotiin. Mitä minä edes voisin tarjota teille, toverit? Aikani kului kokouksissa puolustamassa puolueen asiaa, konsultaatioissa ja agitaatioissa. Ankaran kritiikin hyväksyn täysin. Individualismi ja idealismi eivät tästä lähin enää sekoita ajatuksiani. 7 tulen paikalle, niin voimme viedä kansallispuvut asemalle. Sanokaa sydämelliset terveiset toveri Ždanoville. Itse menen tulevaisuuskolhoosiin ja juon maitoa lehmien lämpimistä utareista. Helsinkos vēl dažu vietu var redzēt sniegu. Helsingissä vielä paikoitellen näkee lunta. Mums jau nokusa. Latviassa se on sulanut. Tāpēc es nolasīšu dzejoli Sniega vīrs. Lai tas sniegs iet projām. Te no es stāvu, citādi nevaru kēls tavā priekšā vakara krēslā. Tu mani pats esi izveidojis. Bezmiega naktīs ziemas salā, apķipinādams ar savām siekalām, savām asarām, ar saviem sviedriem, puņķiem un spērmu. Tu mani veidoji neveikli glāstot, te no es stāvu, liels un dīvains, balgans un grubuļains tavā priekšā. Saki, vai es tev vēl patīku? Ja kaut kas labojams, atceries, šobrīd vēl ziema, ja gribam būt precīzi, janvāris. Lumiukko. Tämä on niitä runoja, mitkä suomensin jo silloin, kun Kaarlis oli siellä Lahden kirjailijakokouksessa ja siellä esitettiin runoillassa. Lumiukko. Tässä minä nyt seison, paljaana edessäsi illan hämärässä. Itse olet minut muovannut, unettomina öinä, talven pakkasissa, tuhrien minuun sylkeäsi ja kyyneleitäsi, hikeäsi, räkääsi ja spermaasi. Sinä minut muovasit kömpelösti hyväillen. Tässä seison nyt edessäsi isona ja ihmeellisenä, kalvakkaana ja kuhmuraisena. Sano, vieläkö pidät minusta? Jos minussa on parantamisen varaa, muista, että yhä on talvi, tammikuu, jos tarkkoja ollaan. Nākamais arī būs ļoti skaists mīlestības dzejolis. Seuraavana myös hyvin kaunis rakkausruno. Pēc ļoti zināmas Ibsena lugas motīviem Vēstules Solveigai. Tunnetun Ibsenin näytelmän mukaisesti kirjeitä Solveille.
Solveiga mana, svešumā klājas man ļoti smagi. Pārbaudi lūdzu, vai tas, ko raksti, ir patiesība. Aizej pie ārsta. Tu taču zini, ka šajos apstākļos mēs to nevaram atļauties. Man nav naudas, ko samaksāt ārstam. Svarīga lieta. Aizej pie manas mātes, paprasi naudu un atsūti. Es zinu, ka viņai ir. Esi mīļa, izdari to jau rīt. Tavs mīlošais P.G. 1. Oma Solveini. Täällä vieraalla maalla on raskasta. Ole kiltti ja varmista, onko tosiaan niin kuin kirjoitat. Käy lääkärissä. Tiedäthän, ettei meillä ole tässä tilanteessa varaa tuollaiseen. Minulla ei ole rahaa lääkärikuluihin. Tärkeää, käy äidin luona, pyydä rahaa ja lähetä tänne. Tiedän, että hänellä on. Ole kiltti ja hoida se huomenna. Rakkaimpasi P.G. Ai, Solveiga, man ir milzīgs prieks, ka tu esi atkopusies. Man arī nav gājis viegli. Es diemžēl nevarēju aizbraukt uz bērēm. Vai no mātes naudas vēl kaut kas palika pāri? Vajadzētu šonadēļ vēl tikpat. Tas ir ļoti svarīgi. Tu droši vari pārdot mātes mantas, kurām ir kāda vērtība. Skūpstu, apkāmpju cieši, P.G. Voi Solveig, olen suunnattoman iloinen, kun olet taas kunnossa. Ei minullakaan ole ollut helppoa. Valitettavasti en päässyt hautajaisiin. Jäikö äidin rahoista jotain jäljelle? Tarvitsisin tällä viikolla vielä saman verran. Se on hyvin tärkeää. Voit aivan hyvin myydä äidin tavaroistani, joilla on jotain arvoa. Suutelen ja syleilen sinua lujasti. P.G. Sirsniņa mīļā, es nevaru pašlaik braukt mājās. Atsūti lūdzu man tās tēva drēbes, kas skapī. Man vairs nav neviena normāla apģērba. Tev nevajag caurām dienām sēdēt mājās un gaidīt mani. Izdomā sev kādu nodarbi, vislabāk sameklē darbu. Tad mūsu tikšanās pienāks ātrāk. P.G. Sydänkäpyni. En voi tässä vaiheessa tulla kotiin. Ole kiltti ja lähetä minulle kaapista isän vaatteet. Minulla ei ole enää mitään kunnollista päälle pantavaa. Ei sinun tarvitse istua päivät pitkät kotona odottamassa minua. Keksi itsellesi jotain puuhaa. Etsi mieluiten työtä. Niin me voimme taas tavata paremmin. P.G. Solveiga, lūdzu uzklausi mani, tas ir ļoti svarīgi. Man steidzami vajag naudu, 2 reizes vairāk nekā parasti. Lūdzu ieķīlā māju vai zemi, izdomā pati. Pašlaik nevaru paskaidrot sīkāk. Ja tu tā darīsi, es varbūt jau šovasar varēšu pārbraukt mājās. Mūžīgi tavs, P.G. Solveig, kuuntele tarkkaan. Tämä on hyvin tärkeää. Tarvitsen nopeasti rahaa 2 kertaa enemmän kuin tavallisesti. Ole kiltti ja panttaa talo tai tontti. Päätä itse kumpi. Jos teet niin, voin tulla kotiin ehkä jo tänä kesänä. Ikuisesti sinun, P.G. Solveiga, mana sirds, paldies par visu, ko izdarīji. Nevaru sagaidīt, kad tevi beidzot redzēšu. Lūgums, atsūti zīda zeķes un mātes pērļu auskarus. Tu taču tos neesi pārdevusi, vai ne? Nejautā, kāpēc. Turpmāk dzīvošu citur, drīz paziņošu jaunu adresi. Spiežu pie krūtīm P.G. P.S. Lūdzu, atsūti šonadēļ vēl naudu. Man te ir grūti apstākļi. Varbūt tu vari ņemt vairāk darba, lai mums nebūtu jāknapinās? Solveig, rakkaani. Kiitos kaikesta, mitä olet tehnyt. Maltan tuskin odottaa, että vihdoinkin näen sinut. Pyyntö. Lähetä silkkisukat ja äidin helmikorvakorut. Ethän sinä toki niitä myynyt, ethän. Älä kysy miksi. Asun tästä lähin toisessa paikassa. Ilmoitan pian uuden osoitteeni. Painan sinut rintaani vasten. P.G. P.S. Ole kiltti ja lähetä rahaa vielä tällä viikolla. Minun tilanteeni on vaikea. Ehkä voit ottaa toisenkin työn, ettei meidän tarvitsisi kitkutella. Ai, Solveiga, es zinu, es esmu bijis zvērs, necilvēks, nav manai rīcībai attaisnojuma. Es neesmu tevis cienīgs. Aizmirsti mani, sāc dzīvi no jauna. Es zinu, tu esi tīra un stipra, tu to spēsi. Starp mums visām beigas nepresi man kāpēc. Ar Dievu, P.G. Voi Solveig, tiedän. Olen ollut roisto ja hirviö. Käytöstäni ei voi puolustella. En ole sinun arvoisesi. Unohda minut. Aloita uusi elämä. Tiedän, että sinä olet puhdas ja vahva. Kyllä se sinulta onnistuu. Meidän välillämme ei ole enää mitään. Älä kysy miksi. Hyvästi, P.G. Dear Solveiga, please stop writing to my husband. It is just pointless. A woman in your situation should have more sense of tact. I hope you understand English, because I can't write in Russian. Sincerely yours, Nora. Dear Solveig, please stop writing to my husband. It is just pointless. A woman in your situation should have more sense of tact. I hope you understand English, because I can't write in Russian. Sincerely yours, Nora.
zvaigžņu konstelācija. Tās krīt pāros. Tā 1616. gada 23. aprīlī krīt Cervantes un Šekspīrs. Tā 2007. gada 30. jūlijā krīt Bergmans un Antonioni. Tā 2016. gada 1. augustā krīt dārzā 2 baltie dzidrie. Tähtikuvioita. Tähdet putoavat pareittain. 23. huhtikuuta 1616 Cervantes ja Shakespeare. 30. heinäkuuta 2007 Bergman ja Antonioni. 1. elokuuta 2016 putoaa puutarhassa 2 valkeaa kuulasta. Man ir arī dzējoļi ar gariem virsrakstiem. On myös runoja, joissa on pitkät otsikot. Un tas ir apmēram tā kā viduslaika romānos nodaļa virsraksti, kas notika, kā satikās, kā cīnījās, kā viņš pazaudēja zirgu, bet atguva mīļāko un tam līdzīgi. Vähän niin kuin keskiaikaisissa romaneissa, että lukujen alussa otsikossa kerrottiin, että mitä tapahtui ja mihin tämä sankari meni ja kenen se rakastui ja mitä sitten tapahtui. Bet ja romānā seko vesela nodaļa, tad dzējolī seko tikai dažas rindiņas, un tās ir kā atbalsts dzējoļu virsrakstam, kurš pats jau ir kā dzējoļa daļa. Mutta romaanissa sitten seuraa pitkä kappale, mutta runoissa se itse otsikon jälkeen itse runo on vaan lyhyt, että se on vähän niin kuin kaikua siitä otsikosta. Nu, tad es vienu nolasīšu. Dzējolis par to, ka senās Ēģiptes gadsimti šur vai tur pirms pāris tūkstošiem gadu nespēlē šodienas apziņā lielu lomu. Tāpat kā agrīno viduslaiku gadsimti ir kā drēgans mirklis. Tas ir dzējoļa virsraksts. Runo siitä, että 100 vuotta sinne tai tänne, muinaisen Egyptin 2000 vuoden takaisessa ajassa, ei nykynäkökulmasta merkitse paljoakaan, ja että varhaiskeskiajan vuosisadat ovat kuin hämärä hetki. Un dzējolis pēc 2000 gadiem arī Luters un, piemēram, Aivars šķitīs kā vienā laikā dzīvojuši 2 cilvēki no viena reģiona. 2000 vuoden päästä tuntuu, että myös Luther ja vaikkapa Aivars ovat eläneet yhtä aikaa. 2 ihmistä samalta seudulta. 2 mūki satiekas kalnos, un labdiena vietā viens otram sirsnīgi saka: atceries nāvi. Viņu miesas ir aploksnes, kas nes vēstuli debesīm. 2 munkkia tapaa vuorilla. Ja hyvän päivän sijasta he toivottavat sydämellisesti: muista, että olet kuolevainen. Heidän ruumiinsa on kuori, joka vie kirjeen taivaaseen. Un tad viens dzējolis, kurš ir laikam vecākais no tiem, kurus es šodien lasu. Ja sitten runo, joka on ilmeisesti kaikkein vanhin niistä, joita tänään luen. Tīģeris seko Gandijam. Nē, viņš ir paēdis. Viņš ir Gandija sekotājs. Tiikeri seuraa Gandhia. Ei, se on jo syönyt. Se on Gandhin seuraaja. Un tad vēl viens dzējolis ar garu virsrakstu. Dzējolis par to, kā Bērzu kapos. Bērzu kapi ir Jelgavas pilsētā. Varbūt. Ja sitten vielä yksi, missä on pitkä otsikko Jelgavan hautausmaasta. Dzējolis par to, kā Bērzu kapos sabrauc bērinieki ar visu zārku un, protams, mirušo, bet kaps gruntsūdeņu darbības rezultātā pa nakti ir aizgrūvis. Tas bija dzējoļu virsraksts. Runo siitä, miten Jelgavan hautausmaalle tulee saattoväki, arkku ja kaikki, ja tietenkin vainaja myös, mutta pohjavesi on yöllä täyttänyt haudan. Un dzējolis sākumā visi lamājas, arī mācītājs. Tad radi paņem lāpstas un aizber kapu līdz galam. Uz kapa saliek vainagus, bet mirušo aizved atpakaļ uz morgu. Nekāds Lācars gan no viņa nesanāks, laikam kremēs.
Ensin kaikki manailevat, pappikin. Sitten sukulaiset tarttuvat lapioihin ja lapioivat haudan umpeen. Haudalle lasketaan seppeleet, mutta vainaja viedään takaisin ruumishuoneeseen. Eihän sentään mikään Lasarus ole. Tuhkataan varmaan. Problēmas. Riebīgā māksla. No tās nāk vienīgi nepatikšanas. Atveras priekškars, parādās pirmie kadri, atšķiru pirmo lapusi, vienmēr jau skaidrs, būs sūdi. Manā acu priekšā Otello tic visādām blēņām, Trepļev smurgo, Jūlijas Jankundze meklē kašķi, man jau skaidrs, labi tas nebeigsies. Lapa pēc lapas, cēliens pēc cēliena, ģimenes idille izjūk, mīlestība nomirst, atklājas drausmīgā patiesība, atskan šāviens, varoni sajūg prātā. Aizšķiru lapusi, apturu disku, ceļos un spraucos ārā no zāles, citiem kāpdams uz kājām, ieslēdzos dzīvoklī, tumšā istabā guļu zem segas. Neviens nešauj man logos bultas, nestāv pie durvīm ar koka zirgu, bruņu kuģis pat Jomkins nebrauc pa ielu. Atceros savu mīļāko ainu, monotonai mūzikai skanot, palagos vārtās rožaini ķermeņi, savītām kājām, kungstēdami. Necieš neviens un nemuld. Ongelmia. Viheliäinen taide. Siitä on pelkkää harmia. Esirippu aukeaa. Elokuva alkaa. Avaan kirjan. Joka kerta on selvää, että pieleen menee. Otello uskoo silmieni edessä mitä tahansa pötyä. Treplev puhuu päättömiä. Neiti Julie haastaa riitaa. Minulle on jo selvää, että tästä ei hyvä seuraa. Sivu sivulta, kohtaus kohtaukselta. Perheidylli hajoaa, rakkaus kuolee, hirveä totuus paljastuu, laukaus kajahtaa, sankaritar tulee hulluksi. Suljen kirjan. Pysäytän kuvan. Nousen ja pujottelen ulos salista, toisten varpaita talloin. Sulkeudun sisälle, makaan pimeässä huoneessa peiton alla. Kukaan ei ammu ikkunoihini nuolia, ei seiso puuhevosen kanssa ovella. Panssarilaiva Potjomkin ei aja kadulla. Muistan lempikohtaukseni. Yksitoikkoinen musiikki soi ja punaisina ähkivät hahmot kieriskelevät lakanoissa, jalat toisinsa kietoutuneina. Kukaan ei kärsi eikä höpise. Labu apetīti. Ja tu zinātu, kas tajā cīsiņā iekšā, tu to visu neēstu. Ja tu zinātu, kā tas šķīvis ir mazgāts, tu to pēc maltītes nelaizītu. Ja tu zinātu, kas tavu jaciņu šuva un kā ieguva tiesības viņu pārdot, tu tajā viss nestaigātu. Ja tava māte zinātu, kas tev vakarā novilks šo jaciņu, diez vai būtu laidusi tevi pasaulē. Ja tu zinātu, kur mana mute maldījusies, tu mani vis nebučotu. Ja tu zinātu, ko mana mute teikusi, tu manī vis neklausītos. Tāpēc apēd to cīsiņu, aizpogā jaciņu, samaksājam un braucam pie manis. Viss, ko tev varu pateikt no sirds, ir izsakāms īsi. Labu apetīti. Hyvää ruokahalua. Jos tietäisit, mitä tuossa makkarassa on, et söisi sitä ollenkaan. Jos tietäisit, miten tuo lautanen on pesty, et nuolisi sitä ruoan jälkeen. Jos tietäisit, kuka ompeli takkisi ja miten hän sai oikeuden myydä sen, et käyttäisi sitä. Jos äitisi tietäisi, kuka sinulta illalla riisuu tuon takin, hän ei olisi varmaan lasta hankkinutkaan. Jos tietäisit, mitä virheitä minun suuni on tehnyt, et suutelisi minua. Jos tietäisit, mitä suuni on sanonut, et kuuntelisi minua. Syö siis makkarasi, napita takkisi, maksetaan ja lähdetään minun luokseni. Kaikki, minkä voin täydestä sydämestäni sanoa sinulle, on nopeasti sanottu. Hyvää ruokahalua. One more poem about eating. Latviski ir tāds uzskats, ka ja ēdiens ir pārāk sāļš, tad pavārs ir iemīlējies. Vai tā ir arī Suomiem? Latviassa on sellainen käsitys, että jos ruoka on liian suolasta, se johtuu siitä, että kokki on rakastunut. Eikö Suomessakin ole tämmöinen? Joo. Ja. Tad jūs visu sapratīsiet. Niin te ymmärrätte kaiken kohta. Joo. Sāls.
Mīloša roka ir sālījusi skolas ēdnīcas makaronus, 3 kompotu nepietiks, lai no mutes pagaistu stiprās jūtas. 2/3 atstāja šķīvī un laidies projām. Iemīlējušies sētnieki kaisa uz ietvēm sāli, visu ceļu tas ēd tavu zābaku ādu. Apaļas kupanas ceļmalā satupušas kā mazas baznīciņas, gaida, kad tajās sāks zvanīt sniegpulkstenīši. Maigas zvanu skaņas mūs sasniedz svētdienas rītā, kad esmu nolaizījis visas pasaules sāli no tavām krūtīm. Tu piecelsies, noslaucīsies un paņemsi plauktā grāmatu, kurā pantu rindiņas garas kā makaroni. Iemīlējušies dzejnieki raksta dzejoļus, garus un juceklīgus. Lasi no sākuma, lasi no beigām. Saprast nevar nekā, tikai sagaršot. Pūdu pudiem, tajos sakaisīts sāls. Suolaa. Rakastava käsi on suolannut koulun keittolan makaronit. 3 lasillista kompottia ei riittäisi huuhtelemaan suusta kaikkea sitä suolaa. 2 3 jättää ruoan lautaselle ja häipyy. Rakastuneet talonmiehet suolaavat jalkakäytäviä, ja suola syö saappaittesi nahkaa koko matkan. Pyöreät kinokset reunustavat kadunvarsia kuin pienet kirkot, odottavat milloin lumikellot alkavat soida niissä. Kellojen lempeä ääni tavoittaa meidät sunnuntai-aamuna, kun olen nuollut rintasi päältä koko maailman suolan. Sinä nouset, kuivaat itsesi ja otat hyllystä kirjan, jonka säkeet ovat pitkiä kuin spagetit. Rakastuneet runoilijat kirjoittavat runoja, pitkiä ja sekavia. Lue alusta, lue lopusta, mutta mitään et tajua, tunnet vain sen maun. Siihen on kaadettu säkkikaupalla suolaa. Pastnieks vairs neklauvē. Dzejolis ieslīd pa durvi apakšu. Jūs vēl stāvat kā sastinguši un domājat, ka tas ir neapmaksātais rēķins ar procentiem. Tas nav. Kad jūs aptverat, ka tas ir kas labs, jūs vienalga neatverat. Baidāties, ka lūkšu naktsmājas. Es varētu, bet tāds nav mans nolūks. Tikai staigāt pa mājām, kuras nav renovētas, un darīt to, kas vēl iespējams, tā arī neredzot, kas notiek jūsu sejās. Postimies ei enää soita. Runo työntyy oven alta. Te seisotte vielä kuin jähmettyneinä ja luulette, että se on maksamaton lasku korkoineen. Ei se ole. Tajuatte, että se on jotain hyvää, mutta ette siltikään avaa sitä. Pelkäätte, että pyydän yösijaa. Voisinhan minä, mutta ei se ole tavoitteeni. Haluan vain kulkea taloissa, joita ei ole remontoitu, ja tehdä sen, mikä on vielä mahdollista, vaikka näekään, mitä teidän kasvoillanne tapahtuu. Par nākamo dzejoli es jautāju Mirjai, vai tas vēl Somijā ir aktuāli. Seuraavasta runosta kysyi Mirjalta, onko tämä Suomessa vielä ajankohtaista? Man tagad ienāca prātā, ka to dzejoli varētu pieteikt tā, ka tas ir dzejols par veselo saprātu un valodu. Voisi ehkä tulkita niin, että tämä on runo terveestä järjestä ja kielestä. Pēdējā laikā prasa smēķētājiem, kā viņiem ar valodas uztveri. Uz paciņām taču lasāmi draudīgi uzraksti. Smēķētāji mirst jauni. Izspļauj savas plaušas klusākā vietā un tam līdzīgi. Vai valoda vairs neko nenozīmē? Varbūt tas, kas tur rakstīts, ir meli? Tad taču var iesūdzēt uzrakstu gudrotājs tiesā. Tāpat arī par labsajūtas traucēšanu. Ja tie nav meli, kādēļ cilvēki sirdsmieram cigaretes nepārliek etvijā? Par to pajautāju arī 2 rakstniecēm, kuras tobrīd ar baudu smēķēja. Viena no viņām teica, ka izvēlas tieši paciņas ar uzrakstu smēķētāji mirst jauni, jo tas uz viņu vairs it kā neattiecoties. Domāju, ko nu teiks otra, kura jauna gan ir noteikti. Taču, kā zināms, atkarīgi cilvēki ir atjautīgi savos attaisnojumos. Viņa nenoraustoties sejā nevaipstam, lietišķi atbildēja. Es pērku tās, kur uz paciņām rakstīts smēķēšana pazemina spermatozoīdu kvalitāti.
Man nebija ko iebilst, vismaz valodas sakarā. Tähän kommenttina, että mun veljeni, joka ei lue runoja, ihastui tähän runoon niin, että lupesi heti kaikille kavereillensa lukea tämän. Mä spiraaliskas nelassa dzeju, vietik sajusmaan kribeja tuolla sitsavien rauki. Olen viime aikoina kysynyt tupakoitsijoilta, millainen kielentaju heillä on. Askeissahan on hirveitä tekstejä. Tupakoitsijat kuolevat nuorena. Yski keuhkosi pihalle jossain syrjempänä. Ja niin poispäin. Eivätkö sanat enää merkitse mitään? Jospa askien tekstit ovatkin valhetta. Siinä tapauksessa niiden kirjoittajat voi haastaa oikeuteen. Myös mielipahan aiheuttamisesta. Jos ne taas eivät ole valhetta, minkä takia ihmiset eivät mielenrauhansa vuoksi pane tupakoita tyylikkääseen metallirasiaan? Kysyin tätä 2 naiskirjailijalta, jotka juuri sauhuttelivat täyttä päätä. Toinen sanoi, että hän valitsee askeen, jossa lukee tupakoitsijat kuolevat nuorina, sillä se ei enää koske häntä. Mietin, mitä vastanee tuo toinen, joka on sentään vielä nuori. Mutta onhan tunnettua, että riippuvuuksista kärsivät ihmiset keksivät nokkelia selityksiä. Tyynesti ja ilmeenkään värähtämättä hän vastasi, minä ostan niitä, jossa lukee tupakointi heikentää sperman laatua. Eipä minulla ollut vastaan sanomista, ei ainakaan kielellisesti. Tad tāds dzējols mazāk nekā 32 simboli ar manu epigrāfu. Viss ir saistīts. Zobi, kauli, mugurkauls, skelets, tēvs. Vēlreiz, mazāk nekā 32 simboli. Viss ir saistīts. Zobi, kauli, mugurkauls, skelets, tēvs. Tas ir mans epigrāfs šim dzējolim. Vähemmän kuin 32 symbolia. Kaikki liittyy yhteen. Hampaat, luut, selkäranka, luuranko, isä. Piena zobu vieglums atvadoties mani aizkustina ne pa jokam. Kaut kas viņos ir no jaunekļu nāves par dzimteni. Īstie zobi, beidzot pieaudzis es esmu, kāpēc man vēl viņus vajag labot? Slepus ieaudzis man gudrais zobs. Vienā rītā biju tapis viecs. Tikai velns no manis manu gudrību vēl ilgi bēdzināja. Laika zobs par sevi beidzot atgādina. To var labot tikai viens pats zobārsts. Tehnoloģijas ir gājušas uz priekšu. Tomēr priecājos, ka tur tik gara rinda. Kun saa hyvästellä maitohampaiden keveyden, se on oikeasti liikuttavaa. Vähän niin kuin nuorukaisten kuolema isänmaan puolesta. Pysyvät hampaat. Olen vihdoinkin kasvanut aikuiseksi. Miksi minun pitää vielä paikkuuttaa niitä? Vai vihkaa kasvoi viisauden hammas? Yhtenä aamuna minusta oli tullut viisas, mutta piru piilotti minulta sen viisauteni vielä pitkään. Ajan hammas muistuttaa lopulta itsestään. Sen voi paikata vain se yksi hammaslääkäri. Tekniikka on kehittynyt. Silti minua ilahduttaa, että tuonne on niin pitkä jono. Nākamais ir dzējolis par rockkoncertu. Seuraavaksi runo rock-konsertista. Iedomāsimies, ka mēs esam milzīgā arēnā un klausāmies skaļu mūziku. Kuvitellaan, että olemme valtavassa areenassa ja kuuntelemme musiikkia. Ir tādi koncerta apmeklētāji, kas atpazīst dziesmu pēc pirmajiem ģitāras akordiem, un tad viņi kliedz. Ir tādi apmeklētāji, kas atpazīst pirmā pantiņa sākumu, un tad viņi kliedz. Ir tādi, kas atpazīst tikai piedziedājumu pēc 4. reizes, un tad viņi kliedz. Un vēl ir tādi, kas neatpazīst neko. Akli un kurli tiek aktiņā vēmj, līdz apsargi viņus iznes no zāles, un tad viņi kliedz. Konsertissa on sellaisia kuulijoita, jotka tunnistavat laulun jo kitaran ensimmäisistä soinnuista, ja silloin he huutavat. On sellaisia kuulijoita, jotka tunnistavat ensimmäisen säkeistön alun, ja silloin he huutavat. On sellaisia, jotka tunnistavat vain kertosäkeen, ja senkin vasta 4. kerralla, ja silloin he huutavat.
On vielä sellaisia, jotka eivät tunnista mitään. Sokeina ja kuuroina he nurkassa oksentavat, kunnes vartijat vievät heidät salista ja silloin he huutavat. Nākamais dzējolis Mēli. Varbūt arī lasām par rinkopām. Ja. Kur tu biji, man prasīja, un es sameloju. Melo, ka ausis kust, mani sabāra. Melot ir slikti. Paraudāju, nožēloju un apsolīju sev, ka turpmāk melošu prasmīgāk. Valheita. Missä sinä olit, minulta kysyttiin, ja minä valehtelin. Valehtelee niin, että korvat heiluu, minua moitittiin. Valehtelu on rumaa. Vollotin hiukan, olin katuvainen ja lupasin itselleni, että valehtelen tästä lähin taitavammin. Kur tu biji, man prasīja. Stāstīja ļoti ticamus, rūpīgi apsvērtus mēlus, īpaši piestrādādams pie intonācijas. Nu, galvas tika bažīgi grozītas. Tad man iedeva remdenās vakariņas un visu acis atkal pievērsās televizoram. Biju labi pastrādājis. Man ticēja. Missä sinä olit, minulta kysyttiin. Kerroin hyvin uskottavan, huolellisesti mietityn valheen, keskittyen erityisesti äänenpainoihin. Ai jaha, he nyökyttelivät huolestuneina. Sitten minulle annettiin jäähtynyt ruoka ja he jatkoivat television katselua. Olin pärjännyt hyvin. Minua uskottiin. Pilnveidojos ikdienu, eksperimentēju sīkos, nenozīmīgos melos, lai vajadzības gadījumā kvalificētos lielajos. Ar laiku kaut pamodināts nakts vidū pratu kažokā iemelot siļķi, tonikā džinu, sirsniņā mīlestību, bet daža laba sirsniņa to nespēja novērtēt. Kehityin päivä päivältä. Testasin pieniä merkityksettömiä valheita, jotta pystyisin tarvittaessa kertomaan suuria. Vähitellen osasin vaikka keskellä yötä herätettynä valehdella uusiin perunoihin sillin, tonikiin ginin ja sydämeen rakkauden. Mutta ihan kaikki sydämet eivät osanneet arvostaa sitä. Kur tu biji? Es prasīju un man sameloja. Ausis kustēja, vaigi sarka, acis vainīgi nodurtas grīdā. Kā tev nav kauna, es dusmojos. Vai tiešām tu vērtēji mani tik zemu? Vai tiešām es tev nozīmēju tik maz, ka tu atļaujies stāstīt tik primitīvus, neticamus un slikti sagatavotus melus? Missä sinä olit? Minä kysyin ja minulle valehdeltiin. Korvat heiluivat, posket punottivat, katse painoi syyllisenä lattiaan. Eikö sinua yhtään hävetä, minä suutuin. Niinkö vähän sinä minua arvostat ja niinkö vähän minä merkitsen sinulle, että luulet voivasi kertoa noin alkeellisen, epäuskottavan ja huonosti valmistelun valheen. Tu laikam uz mani ļoti dusmojies, man asarām acīs prasīja. Nē, es meloju, itin nemaz, to viegli var iemācīties, bet tagad esi tik labs un izstāsti patiesību. Spriežot pēc visa, tai jābūt satraucošai un kailai, riskanti uzbudinošai. Retu reizi mēs to varētu atļauties. Mazu šotiņu džina ikdienas pustukšā pudelē, mazu siļķīti dzīves bēguma krastā. Sinä olet varmaan kauhean vihainen, minulle sanottiin kyynäsilmin. En, minä valehtelin, en ollenkaan. Helpostinan sen oppii, mutta olen nyt ystävällinen ja kerro totuus. Se on kaikesta päättäen jotain huolestuttavaa ja paljasta, riskaabelin kiihottavaa. Harvoin meillä on sellaiseen varaa. Pieni ginishotti arkipäivän puolityhjässä pullossa. Pikku silli elämän laskuveden rannassa. Māmiņ, man ir plāns. Atgriezties atkal dzīvot pie mammas. Atbraukt ar visām matām, godīgi pateikt, māmiņ, es centos, tu pati redzēji, centos, bet tas viss tomēr nav priekš manis. Tad varētu gulēt pofigā visu dienu, skatīties seriālus, pārtikt no mammas algas un vēlāk pensijas. Līdz tam laikam pensijas noteikti jau būs normālas. Palīdzēt viņai nest produktu somu, ļaut, lai sabar, pamāca, apmīļo, kraislainos ziemas vakaros čingstēt un dīgt. Māmiņ, manā vērtību sistēmā nav vieta vīrišķības kategorijai. Māmiņ, savu identitāti es konstruēt gribu kā apzināti marginalizējusies personība. Māmiņ, mana taktika ir visdeviantākais no visiem pašdestrukcijas modeļiem. Māmiņa tikai skatītos, smaidītu, domātu. Gan dēliņš tiks pāri šai nesakarīgajai vervelēšanai un izaugs par jauku sarunu biedru. Äiti kulta, minulla on suunnitelma. Haluan muuttaa takaisin äidin luo.
palata kimpsunen ja kampsunen ja sanoi rehellisesti, äiti kulta, minä yritin, näithän sinäkin, että minä yritin, mutta ei se kaikki sittenkään ole minua varten. Sitten voisi pokkana makoilla kaiket päivät, katsella telkkarista sarjoja, elää äidin palkalla ja myöhemmin eläkkeellä. Varmaan se eläke on ihan tarpeeksi hyvä. Auttaisi häntä kantamaan ruokakassia, antaisi hänen palluttaa, neuvoa, lelliä. Hämärinä talvi-iltoina voisi huokailla ja nyyhkiä. Äiti kulta, minun arvojärjestelmässäni ei ole sijaa mieheyskategorialle. Äiti kulta, haluan konstruoida identiteettini tietoisesti marginalisoituneena persoonana. Äiti kulta, minun taktiikkani on kaikista itsetuhoisuuden malleista poikkeavin. Äiti kulta vain katsoisi, hymyilisi ja ajattelisi. Kyllä poika kulta ennen pitkää tokenee tuosta sekaavasta höpinävaiheesta ja kasvaa mukavaksi keskustelukumppaniksi. Es gribu jautāt, Mirja, vai tu esi šo tulkojis, 23. šo tu esi tulkojis? Vai tu ne? Zini, es gribētu tā palūgt, es nolasīšu to par to Mariupoles teātri, ja? Un tad es nolasīšu pēc tam vēl to, un to ekspromptā varēs. Tur nav atskaņas, jo tā jēga ir, to varēs. Vielä tässä keksiä yksi käännös, katsotaan. Jā. Jā, visu, tā arī būs. Okay. Tad par to, varbūt tu var pateikt kādu vārdu par to teātri. Joo, tässä on siitä, kun Kaaris kirjoitti Sikermän Ukrainan sodasta, niin tämä on siitä, kun Mariupolin teatteri tuhottiin. Tas ir 15. dzējols. Nākt bez biļetēm uz teātri ar bērniem, paslēpties un gaidīt, kad notiks baismīgā izrāde. Varbūt to atcels? Turpat gatavot ēdienu, sildīties pie nokurinātām teātra samta krēslu kājām. Tik daudziem zālē vietu nepietiktu. Izrāde tur arī nenotiek, tā nāk no debesīm. Piepeša, strauja, teātris sagruva, atraka tos, kurus atrada. Tullaan teatteriin ilman lippuja. Lasten kanssa piiloon. Odotetaan, milloin alkaa se kauhea näytös. Jospa se peruntuu. Laitetaan samalla ruokaa. Lämmitellään teatterin samettituolien jalkojen nuotiossa. Näin monelle ei salissa riittäisi istumapaikkaa, mutta ei tällä näytöstä olekaan. Se tulee taivalta, äkkiä, vauhdilla. Teatteri sortui. Kaivettiin ja jotkut löydettiin. Un 23. uz galda jauna mācību grāmata, kā pazaudēt dzimteni negribot. Tā izdota šogad. Sastādītāji ir Krievijas iedzīvotāji. Tikai kopā viņi to varēja paveikt. Pöydällä on uusi oppikirja nimeltä Miten voi menettää kotimaan tahtomattaan. Se on julkaistu tänä vuonna. Sen ovat laatineet Venäjän kansalaiset. Vain yhdessä he pystyvät siihen. Par tik drūmu dzējolu parasti neaplaudē, bet mēs varam aplaudēt to par ekspromptu tulkojumu. Joo, siis se oli, kiitos tästä extempore-käännöksestä. Meillä on niin vähän aikaa, että voisiko ajatella, että viimeiset lastenrunot luettaisiin vain yhdellä kielellä? Joo, tehdään näin. Joo. Syksyllä lastenrunokokoelma. Tässä kirjassa on jo 2, mutta täältä tulee lisää. Ja Kaalis on, että ne on tämmöisiä kilttejä siivoja, mutta nämä on aika hulvattomia. Iskä etätyössä. Anteeksi lapsi, nyt soittaa pöllö. Leikin vain hiljaa tai avat töllö. Täytyyhän iskä nyt neuvotella. Myöhemmin voidaan me askarrella. Anteeksi lapsi, nyt tollo soittaa. Ketään ei osaa se kunnioittaa. Iskä ei ymmärrä mitä se puhuu. Luurin vai huutelee haloo ja huhuu. Anteeksi lapsi, nyt höpsö soittaa. Yritän vähän sen aikaa voittaa. Tee mitä tahdot, mitään en estä. Höpsö kun huutaa, kohta en kestä. Aina ei lapselle voi olla aikaa.
Puhelin piippaa ja kaiutin kaikaa. Työvuorta tässä kun ihmettelin, ehditkin koota jo palapelin. Iskä on taitava projektin vetäjä. Hommat hän hoitaa läsnä tai etänä. Odota lapseni, suljin jo ruurin. Olethan projekti hienoin ja suurin. Kiitos. Ja tosiaan tähän voisi sanoa, että tässä ei ollut vielä kaikki, koska tosiaan Paperiporolta tulee tämä lastenrunokokoelma syksyllä ja samoin naisrunoilijoiden kokoelma. Kiitos paljon esiintyjille, kiitos yleisölle ja nyt tuolla sivussa on tarjolla Latvian suurlähetystön tarjoamia herkkuja ja myös hengen ravintoa eli kirjoja myytävänä. Oikein mukavaa illanjatkoa.